Minä on Pertti. Persestä kotoisin ja tänään kyllä juostaan krippaaminen. Maaliviiva. Me on Jarno ja harrastus on porno. Ja tänään juostaan klippaa. Tälle juttu. Niin. Älä pelleile. Voisit taas palata Arttuun. Nyt. Oli ihan hyvä kilpailu, mutta tuotas puolta. Niin, oli minä on Pertti yhä persistä, mutta miten minä hävisin sulla? Minä juoksin tuolla jo ihan täysillä. Housukka tippu, kun oli niin irti. Ja perkele. Minä menen treenaamaan vielä.